Moi! Mä oon Luukas, Game Music Collectiven pelimusiikkia livenä esittävän orkesterin perustaja ja sellisti. Tänään mä oon tullut tänne Tampereelle, Suomen pelimuseolle, koittaan näiden pelien musiikkeja sellolla. Suomalaisen Rovion Angry Birds on todennäköisesti kuuluisin suomalainen mobiilipeli. Ja sehän on monille varmastikin erittäin tuttu sen musiikeista, jotka on säveltänyt ystäväni Ari Pulkkinen. Biisihän lähtee tällaisesta kuviosta. Tämä imitoi ja on saanut inspiraationsa kuhankeittäjälinnun reviiriäänestä. Biisihän jatkuu tämmöisellä matalalla teemalla. Tässä on tosi mielenkiintoista se, että tää on tämmönen tribuutti kuuluisalle kappaleelle El Condor Pasa. Tää El Condor Pasa vapaasti suomennettuna tarkoittaa kotkan lentoa. Aikamoinen lintuhärdelli tässä kappaleessa.